Mutantti Ninja Turtlesit. Mä muistan, kun minä, sisko ja sitten mun 2 serkkupoikaa Kassu ja Joeli leikittiin turtleseja. Kannan ostetaan halvan maukasta lakritsaa. Katso, upea vai mitä? Mitä? Nyt saattekin te minulta jotakin. Älä, ei! Se oli hauskaa. Leikittiin turtleseja. Oltiin turtleseja. Mutta te hävisitte tänään. Onko nyt peiliin katsomisen paikka? Peilin katsominen paikka. Vaihdetaan klubitakki. Tuu se tonne koutsaamaan tänään. Luo se bumi tonne kiekkoon. Mä tulen sinne jakaa noita viisauksia sinne Ylen lämpimään offiisiin sinne Tampereelle. Tässä on takki. Tuu ihme sinne. Niin mä tulen jakaa noita viisauksia. Mikäs sä oot miehiässä? Ihan hetero. Munat tarttee pullien päälle. Laitetaan kun paistetaan. Mahtava tuoksu uunista nousee, se ilmassa haistetaan. Saatana! Tullo nälkä sinullekin, saatana! Mitä vittuulet? No viiva, älä tule, älä. Me ollaan 5 niin, mitä sä oot ostanut, saatana rekku? Meillä on 5 lasta kotona oottamassa. 5! 5 lasta! Antaa paska! On. Mä teen Coca-Colasta kokis. No, kylläpäs kiehahti. Oi, tuu. Tämä on hyppy mun hirveän. Rekolan raideasemaa, juna-asemaa voisi tällä hetkellä hyvällä syyllä kutsua Suomen raideliikenteen kipupisteeksi. Sunnuntain vastaisena yönä tuonne raiteiden väliin tapahtui. Tuhannet ihmiset ovat Suomessa kärsineet tuosta sunnuntain ilkivallasta ja kun junat eivät nyt... Nokelainen menettää kiekon, sitten painaa perään Pihlström tulee röyhkeästi esiin ja Pihlström loistava syöttö! Petteri Nokelainen iskee Pihlströmin loistopassista 2-1! Stina Tolvanen. Jatketaan tästä urheilua. Voi kuulkaa anteeksi, mutta me ei olla poltettu täällä ollenkaan. Eikä kannat kyllä aloittaakaan. Se on helvetin epäterveellistä. Mäkin maasen vaan tän pölli tästä, niin se on saletis siinä. Toivalla ja Suomi panee painetta sinne ja sitten on kiekko maalista! Kiekko maalista! Kiekko maalista 3. kerran peräkkäin! Euroja 10 senttiä kiitos. Onneksi sain mummolta Donnin lahjaksi. Niin on varaa ostaa. Ja se on tasaraha. Mä annoin sulle tonnin setelin. Eikös se ollut tonnin seteli? Tonni. Enkös mä antanut tonnin? Mä ja Viljami hakada asut huomenna -DDD. Helvetin hiki. Rollaattorin kanssa vanhemmat ihmiset ei oikein pysty liikkumaankaan, kun tuosta, toi on vaarallista, tuossa kulkee autoja koko ajan. Kuvaisin, jos on. Joo, kyllä jotain siellä näyttää ihan selkeästi esiintyvän jopa. Ehkä se on totta, ehkä partajen on kiinnostunut noista sitten. Jälkeen kiekko riistetään, Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin, pelaa Pesoselle, Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniitin! Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden! Nyt se on selvä asia! Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden! No miltäs kuvittelet? Aamullahan tuntuu hyvältä lähteä töihin. Nyt vituttaa. Alma Kotonen. Missä mun mutsi on? No moi. Mitäs koulu? Missä on mun äiti?
Äiti on täällä kotona. Kulta, tulepa tänne. Meillä on sulle ihana yllätys. Mitä helvetin väkeä täällä jököttää mun olohuoneessa? Kyllä. Jes, kiva. Pääsen kokonaan kuviin. Kun lähdetään tölähdin, niin semmoinen... Mä en oo varastanut mitään. Joo, kiellä kaikesta. Joo, mutta ei sun tarvinnut kiukkunen olla nyt. Selvitetään. Saatana, kannattaa vettä, että alkaa varastaa. Mä olin just pöydässä ostaa banaaneita, saatana. Banaaneja. Sä ei keskittyä. Mitä nää karvat on? Et saa ikinä mennä sinne. Mutta luette... Et saa ikinä mennä. Kato mitä vitun uushomoja. Spurdos Bedres XDD. Simba, olen hyvin pettynyt sinuun. Haisda vittu faija tee Simba. Mulla on tällä hetkellä käytössä semmonen vaaleanpunainen hämähäkki, jonka nimi on Candymon. Se on oikein söpö. Ja mulla on kans valkoinen tiikeri, jonka nimi on Kermavaahto. Kaikille muille se napsahti, paitsi mulle. Pelissä on koko ajan paikalla sellaisia Game Masteriksi kutsuttuja. Game Master, kotona. No mikä nyt on? Murru. Arvosanotus 4,5/5. Koska tässä maistussa on